Alun perin Konekotka perustettiin 63. Eli ensi vuonna tulee 50 vuotta täyteen. Mun isä tuli Konekotkaan vuonna 76 ja on siitä asti ollut siinä. Vuonna 1991 mun vanhemmat osti sen itselleen ja siitä tuli kommandiittiyhtiö ja sitä kautta myös perheyritys. Sitten tosiaan ostettiin Kotkasta toinen alan yritys, joka toimii PC Superstoren franchising yrityksenä. Ja 2006 yhdistyttiin ja alettiin toimimaan Data Group Kotka nimellä. Ja 2010 nostettiin Kouvolasta Kouvolan konttorikone. Ja nyt ollaan toimittu koko Kymenlaakson alueella 2 vuotta. Mun yrittäjätarina alkaa lapsuudesta. Eli mut on kasvatettu yrittäjäksi. Olen ollut pienestä pitäen Konekotkassa töissä ja myös opiskeluaikoina. Sen jälkeen sitten muutin pääkaupunkiseudulle ja olin siellä 5 vuotta töissä IT-alalla. Elämä oli ihan mallilla. Sen jälkeen, kun isä sairastui, vaimon kanssa päätettiin, että lähdetään takaisin Kotkaan. Ja muutin itse edeltä käsin ja vaimo ja tytöt tuli sitten muutaman kuukauden päässä perästä. Yrittäjänä näkisin itseni kunnianhimoisena, määrätietoisena ja ahkerana. Ja sitten yksi vahvuus on se, että näen asioita useammasta eri näkökulmasta. Eli haluan kuulla ihmisten mielipiteitä ja toivon, että esimerkiksi meidän työntekijät arvostaa sitä, että ne saa kertoa oman mielipiteensä ja arvostaa omaa tekemistä ja ammattitaitoa. Ja sitä kautta näen, että kun meidän ihmiset voi hyvin, niin yritys voi hyvin ja mullakin menee hyvin. Yrityksen jatkaminen ei ole välttämättä helppo asia. Siinä on monia asioita. Eli se on jollain tavalla monta kertaa henkilöitynyt ja näin päin pois. Miten henkilökunta ottaa sinut vastaan uutena jatkajana ja yrittäjänä. Mä olen vanhempien kanssa noin 30 vuoden ikäero. Ja se aiheuttaa jo se sukupolven välinen jonkunlainen kuilu. Aiheuttaa joitain näkemyseroja. Joskus tulee tilanteita, että toinen katsoo menneisyyteen ja toinen tulevaisuuteen. Ja välillä kiivaitakin väittelyitä. Kuitenkin näkisin, että mulla on vanhempien kanssa hyvin samantyyppinen suhtautuminen työntekoon, yrittämiseen. Meillä on samat arvot. Kymenlaakso on melko laaja ja se, että on toimintaa 2 paikkakunnalla, niin se aiheuttaa erityisesti johtamiseen haasteita. Sitä mielellään olisi itse paljon enemmän läsnä molemmissa paikoissa, mutta valitettavasti se ei ole ainakaan mun osalta ollut riittävästi mahdollista ja se onkin mun tärkein tavoite se, että olisin paljon enemmän molemmissa paikoissa. Mutta toisaalta sitten taas niin siinä korostuu hyvä henkilökunta, eli täytyy pyrkiä siihen, että töissä on niitä ihmisiä, jotka kantaa vastuuta ja vie asioita eteenpäin riippumatta siitä, että oletko itse aina paikalla. Joskus vähän vanhemmat yrittäjät on sanonut, että yrittäminen on elämäntapa. En ole välttämättä aina ymmärtänyt, että mitä se tarkoittaa, mutta kun muutaman vuoden itse on yrittäjänä ja vähän tulee ikää lisää, niin sitä alkaa ymmärtää, että mitä se todellisuudessa tarkoittaa. Se työn ja vapaa-ajan välinen ero on jollain tavalla aika häilyvä. Silloin totta kai, kun on perheen parissa ja lasten kanssa, niin silloin se irrottautuminen on helpompaa. Mä rentoudun käymään kuntosalilla. Se on hyvä aikaa. Silloin saa olla ihan itsensä kanssa. Ja hikoilu on aina hyvästä. Golf on myös kiva laji. Se on seurapeli ja erittäin hyvä tapa rentoutua. Itse on mukana urheilussa paikallisesti hyvin vahvasti. Olen
FC KTP:n puheenjohtajana. Ja mä näen, että se on esimerkiksi iso vetovoimatekijä alueella urheilu ylipäätänsä. Sillä on vaan väliä, että miten alueella menee. Huippu-urheilussa ja yrittäjyydessä on hyvinkin paljon samaa. Pitää olla selkeät tavoitteet, pitää olla oikea asenne, pitää olla selkeät päämäärät. Pitää uhrata omaa aikaansa siihen tavoitteiden saavuttamiseen. Niissä on paljon yhteistä. Tulevaisuus meidän alalla on haastava. Eli ylipäätänsä IT-ala on haastava ja menee vauhdilla eteenpäin. Tällä hetkellä taloustilanne on mitä on, mutta uskon, että meidän yrityksessä kuitenkin on hyvä tulevaisuus. Se, että me panostetaan kovasti asiakaspalveluun ja siihen ammattitaitoon ja osaamiseen, niin mä näen sen, että se on se, minkä meidän tulevaisuudessakin kantaa. Tunnen ylpeyttä siitä, että hyvä työ on huomattu. Palautetta tänä päivänä, niin kuin aina aikaisemminkin, niin sitä ei tule koskaan liikaa. Ja totta kai aina kun se on positiivista, niin olen erittäin otettu. Kuitenkin nuoret yrittäjät tulevaisuudessa työllistää alueen ihmiset. Ja tämä on positiivinen tapa tuoda nuorten yrittäjyyttä esille.